Yhdysvaltojen ja ehkäpä musiikkihistoriankin tärkeimpiä sinfonikkoja ja orkesterinumeroita. Harva saidetaan on voinut vangitsemaan yhtä osuvasti oman kansansa myyttejä, historiaa ja luontoa sävelen kuin Sibelius. Sibelius oli suomalaisen musiikin perustaja ja hänen musiikillaan oli merkittävä rooli Suomen itsenäistymisprosessissa. Toisen maailmansodan jälkeen on nähty yhä laajemmin, että Sibelius oli myös modernisti ja edelläkävijä, jonka laajan orkesteriteoksen muoto ja tekstiiliratkaisu saatiin suunniteltu 1900-luvun sarjille. Johann Christian Julius Sibelius syntyi vuonna 1868 Hämeenlinnassa. Häntä alettiin kutsua Janneksi. Jannen isä kuoli lavantautiin Jannen ollessa 3-vuotias. Lepää rauhassa. Isän kuoltua paljastui kauheita. Hän oli joutunut maksamaan 13 500 € ystävänsä velkoja. Voi kuinka paljon velkoja? Miten ikinä pystyn maksamaan tämän kaiken? Maria, eli Jannen äiti, muutti lapseen takaisin äitinsä ja 3-vuotiaana isänsä menettänyt Janne kaipasi vahviin näsvaatteissa ympäristössä. Hei hei kotikaupunki. Hei hei. Jo pienenä Janne näki soittaneen. Janne ketseli pienenä väsymättöä samalla, kun hänen äitinsä soitti pienellä. Tuo sävel on punainen. Vuonna 1872 Janne opetti ruotsinkielisessä Eva Savoniuksen valmistamassa koulussa. Janne oli siis kaksikielinen. Luonto oli hänelle tärkeä asia. Onko täällä kaunista? Hän sai sieltä inspiraatiota sävelinsä ja leikki siellä. Leikitään piilosta. Okei, minä lasken. 1, 2, 3, 4, 5. Valmiina tai ette täältä tullaan. Löytyi! Voi harmi, ensi kerralla pöydän. Pojat, tulkaa syömään. Okei, jatketaan huomenna. Joo. Pojat, huomenna lähdemme Lovisaan. Eikä, meidän piti leikkiä piilosta. Leikkikää perillä Lovisassa. Okei. Janne kävi myös joka kesä Jeren Juurisairiin ja Evelina pelin noin Luomisessa. Lovisessa häntä kiehtyivät meri, maakaalit ja kaukokaipuu. Isäkin oli myös aina tietänyt häntä. Rimusoto hän aloitti 15-vuotiaana ja Penturit hän aloitti jo 7-vuotiaana. Sibelius musisoi yhdessä myös hänen pienoisoittajan Miesiskon ja hänen selluloisoittajan Christian Sibeliuksen kanssa.
Sibelius kävi lukiossa Hämeenlinnan Lyseumukiossa. Seuraavan Sibelius aloitti syksyllä 1885 vakio-opinnot Aleksanterin yliopistossa Helsingissä. Hän kirjoittautui myös Helsingin musiikkiopistoon. Vakio-opinnoista ei kuitenkaan tullut mitään, vaan musiikki vei kaiken. Janne muutti Helsinkiin hänen äitinsä ja Linda-siskon kanssa. Pikkuveli eli Hämeenlinnan hänen tätien ja isoäidin hoito. Vuodet Berliinissä ja Vienissä. Jo 4 vuodessa Janne oli imellyt itsensä kaiken, mitä saisi Helsingissä. Oli ulkomaan opiskelun aika. Hän ei kuitenkaan lähtenyt Pietariin vaan Berliiniin. Sibelius sai ideoita erilaisista konserteista. Hieno. Se oli kyllä minun makuuni sopiva paikka. Sibelius sävelsi Christian Sindingin avulla 1890 G-moll-pian Winterton, joka oli hänen ensimmäinen sibeliaalinen sävellyksensä. Kun Janne palasi ulkomailta, hän tapasi aina Janne, jonka kanssa hän myöhemmin kihlautui. Ainoassa on tänään kaunis päivä, mutta ainoa ja Anne ovat silti sisällä. Ei. Ei. Missä tytöt ovat? Eva ja Katarina ovat ystävänsä Markkulassa ja Markkulassa ei ole. Okei. Miten säveltäminen sujuu? Ei hirveän hyvin. En mennä keksiä mitään, vaikka teen kuinka paljon töitä. Sinun täytyy siletä vähän. Käy vaikka metsässä kannattaa ihmiset uusia. Okei. Se on sinulle Janne. Kiitos. Päivää ja meillä olisi sinulle ja perheellesi asunto Tanskassa. Haluaisin meren rannalla lähellä kaupunkia ja tyytymispaikkaa. Lasten yrittävät pyytää minua ulkomaille, mutta he eivät ymmärrä, että haluan pysyä vain kanssa. Tällainen on hiljaisuutta hoitaa rinnalla. Tänään Annussa muistetaan Kirstiä, joka kuoli muutaman vuoden iässä lavan haudassa. Tänään olisi ollut Kirstiä syntymättä. Tuo kauhea, kun tuollainen sai vaikka valloiseen niin. Ai hei, olet varmaan tapaamaan Jannea. Sä oot tullut tuomaan teille punkkia Kirstin muistoksi. Päivää. Ja sä oot tullut minunkin perheessä vuotta. Mä oon varmaan mitä mä oon tehnyt. No meitä. Kyllä tuttu.
Mestari avasi askin ja nuukkaisi, kun hän halusi olla metsän kunnioitus. Ai että minä rakastan luonnon tuoksua. Yrityksellä oli tapana mennä metsän improvisoimaan. Hän suositti siunamaan kaikkia metsän eleitä. Erityisesti yritykselle parasta luonnossa. Nimesi monta kappaletta luonnossa. Esimerkiksi Sitserota. En keksi sävelmää. Kultaseni, tule syömään. Niin pappa, tule syömään. Pappa, millainen olit nuorena? Ai että millainen olin nuorena? No, lapsena häipyin omille souturetkelleni. Ajattelin aina olevani sukua kahlaajille, koska nekin elävät ilman kelloa, kuten minä olen elänyt pitkältä elämästä. Olin monina kesinä Loviisassa isoäitini ja Evelina-tätini luonnonkyläisessä. Oliko Loviisassa kaunista? Oli hyvin kaunista meri, vapaus ja kaukokaivu kiehtovät minua. Sääksmällä opin arvostamaan luontoa runollisesti. Muistan vielä, kun tapasin ensimmäisen. Pidätkö sinäkin muumme luonnosta? Kyllä, todella. Kevät muuten aikaan hän tallensi päivää kirjansa. Näin surkea. Kuulin jälleen minun ääneni. Luonto ja erityisesti linnut oli kiipeilysellä tärkeä innoituksena. Joutsenet näyttävät olleen siteyksellä kuin ihannekuva, etäisiä ja estääkkisiä. Uudet puolestaan nuoruuden linnuja. Erityisesti luonnosta ja linnusta voi kuulla heistunut siteyksellä. Musiikki ei Musiikki ei kuitenkaan ole mieleyhtelmiä, mikä on postikortteja ja maisemamaalausten idyllisiin kuvaiheisiin, vaan se tuntuu välttävän syviä ja alkuvoimaisia, mystisiä tai uskonnollisiksi miellettäviä luontokokemuksia.
Yksi Janne varmasti ilahtuu kovin, kun huomaa, että olet tullut vierailulle. Hän on metsässä säveltämässä. Kysyn hänet sinne, jos voimme valmistella yllätyksen. Milloin hän tulee? Hän tulee varmasti aivan pian. Sieltä hän tuleekin. Linda-sisko pitkästä aikaa. Terve Janne. Ajattelin yllättää sinut ja kutsua Linda-siskosi kylään. Olipa mukavasti tehty. Ja päivän lisäksi valmistin lempiruokaa, sorsapaitia. Kyllä vain 9-vuotiaana sävelsin vesikisaroita kappaleen. Ja muistelin 15-vuotias ja aloitin viulunsoiton. Kyllä vain, oi niitä ihania nuoruuden aikoja. Ja koko 1900-luvun musiikkihistorian tärkeimpiä orkesterimuotoja ja sinfonikkoja. Arvoisa valtio on tullut tuomitsemaan oman kansan ylpeä historiaa sekä luontoa yhteydessä välisen musiikillisen. Sibeliuksen tunnetuimpia sävellyksia ovat Ilmoitia, Vesikisaroita, Valsakrista, Souvenir sekä Impromptu. Pitäisiköhän minun ottaa Suomelta koko autonomia pois? Vai ainoastaan osa? Mitäköhän muut venäläiset tai ylipäätään itse suomalaiset siihen sanoo? Mikään ei saa lähempänä. Voinko ne penkin auttaa? Ei, mene sinä vaan omiin hommiisi. Täällä ei ole sinulle mitään. Anteeksi, yritin vain auttaa sinua, arvon keisari. Minä lähden. Nopeasti ja laita se ovi kiinni. Okei. Voisin ottaa Suomen autonomiasta aluksi vain osa. Manifesti oli julkaistu suomalaisen kuntia aloittaa protektoi Nikolai manifestia vastaan. 500 000 suomalaista allekirjoitti kansalaisadressi, mutta keisari ei ottanut adressia adressia tuossa lähetystä vastaan. Tässä on suomalaisten allekirjoittama. Ei, nämä ovat ihan turhia. Siivoa. Taiteilijat yrittivät kirjaltaan erittäin vaikka istomallisen kehyisen ylöspäin luvulta, että kaksipäinen koskara lakikirjan tuomioita. Yksi sisälmyksen protesti oli nimeltään ateenalaisten laulu, joka oli vertauskuvallinen julistus Venäjää vastaan. Vuonna 1880 Sibelius sävelsi musiikin kanssa Venäjistön kuvailua. Finlandia syntyi suuren vihan pohjalta. Sibelius sävelsi todella pitkän aikaa. Vielä viimeiset nuotit ja valmis tällä supersuomalaisella sävelmällä aion näyttää Venäjälle, että emme ole vain pieni pläntti maapallolla, vaan vahva ja yhmekäs osa sitä. Tällä vielä näytään Venäjälle. Nyt se on valmis. Ai mikä? No mestari Joutseni, joka on sellainen pitkän aikaa, jolla ei näyttää Venäjälle. Onneksi olkoon. Tästä nähdään vielä kaikissa sanomalehdissä. Mutta onko sillä vielä nimeä? Ei vielä, mutta sillä täytyy keksiä niin vahva ja
ensimmäisen kerran säveltyksestäsi minulle tuli idea. Ai nimi-idea. Kyllä, miten olisi Finlandia? Aivan loistava idea. Täytyy mennä hetoon. Niisivetyksen suunnitelus oli loppujen lopuksi valmis. Eräänä syyskuun päivänä vuonna 1957 kurkiparvi lenteli Ainolan lähellä. Yksi linnuista jäi talon päälle lentelemään ja kraakkumaan, kunnes palasi parveen. Tuliko kurki jättämään jäähyväiset suurelle luonnon ystävälle? Aino, niin? Tule katsomaan tuota yhtä kurkea. Oho, se on kauas. Janne, tule syömään. Sen niin jälkeen voit mennä kävelemään. Kiitos ruuasta. Vuonna 1929 syntyiset opetukset sekä 14 uudesta koulutusta, jotka ovat teoksia pienolle sotajoululle, mutta sen jälkeen ei luottu kiittämistä lailliskaisuudesta katsoa mitään. Kansallisuuksien parissa se teostakin painiskeli vielä niinkin myöhään kuin 1940. Mutta 1940-luvun loppupuolella kohtieet, jossa sopiteetaan joukon teoksia, valmistajat viimeistään, että arvoituksellinen järjestelmän hiljaisuus oli kieltämätön sopimus. Ainoastaan Sibeliuksen pitkäaikaisen ystävän, taidemaalari Akseli Kallenkallolan hautaisin sävelletty surusoitto antaa vihjeen siitä, mitä maailma on menettänyt 8. sinfonian hävittämisen myötä. Auris Sävelmä, mikä sen nimi on? Sen nimi on Surusoitto. Kiitos. Ja se viulusi on kuin hienoa. Se on tuolla nurkassa. Koitan pienellä vaihtelun vuoksi. Ai selvä. Loppuvuosien aikana Sibeliusta pidettiin varsin yleisesti Adventisuudessiin kuuluvaiselle, jonka musiikkia soitettiin kaikkialla ja jonka kunniaksi järjestettiin festivaalia. Näytelmien Sibelius säilytti aina 4 tuntia musiikin uusia virtauksia kohtaan. Janne, sinulla on tullut paketti. Mitäköhän Iso-Britannian entinen pääministeri on lähettänyt minulle? Katsotaan sen sisään. Jes, havanilaisia sikareita. Lempi tuota. Kaksi vuotta myöhemmin 29.1957 Sibelius sai aivoverenvuotokohtauksen ja nukkui pois. Säveltäjä haudattiin Ainolan Etelärinteelle. 29. syyskuuta Ainossa oli pieni muistotilaisuus, jossa Jussi Jalo soitti sydämen laulun ja perusturvasäveliä musiikista. Ja myöhemmin 9 kirkonovet avattiin kansalaisille ja pidettiin avalla puolennahan. 17.4. oli Arto Jaana jättämässä jääräjäisensä. Ylioppilaisen kunniavartiossa läpinä. Maanantaina 30. syyskuuta olivat valmiaiset. Alkaisesta pidettiin 70 yksisivältä ja Riposta julkaistui sinfonia kohden. Seppätän jatka alkoi aamu 9 ja kesti
1974. Eila Hiltusen tekemä suuri Sibelius-monumentti paljastettiin Helsingissä 1964.